Ota, lähetäänkö silleen... Ha! Ei mä oon kyllä avaa näin, vittu. 3 ja 3. 3 ja 3 aina vittu hyvä. Niinku... Niinku avaimesta. Aa, niin YK... Toi ja... Toi ja... Toi. Se on melkein hyvä. Se on melkein hyvä. Melkein puukko. Sit tota... Pyöritään vai... Eka ja... Eka. Oi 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 oi, mikä skini sieltä tulee, herra jumala. Tilipäivä, poja, tilipäivä. Kyllä. Tää on niinku meikä piikki. Hei. Katso kuinka nopeasti 12 eurokin menee. Avaa siksi mun piikki, niin tulee puhuu. No. Avaa siksi nopeasti ja painaa siksi tavaralle. Eh. Mulla oli vitu hyvä returi näissä oikeesti näissä vitu skineissä. Ei. Ei vittu! Pelkä kaikki oli sinisiä. The game has said, thanks to you! Niin siis... Oli muuten ihan vitu vörtti taas. Ei vitu vörtti. Ei mulla moro, mulla on niinku paras on tää ehkä. Tässä on niinku... RIP! Kaikki.